Ensinnäkin, mikä edes on rikos? Mä kuvittelin, että mun ei tarvitsisi tehdä tätä videota. Mä kuvittelin, että se kansalaisaloite olisi vaan taas yksi merkki siitä, miten rasistisia Suomen perussuomalaiset voi olla. Se olisi taas yksi asia, mikä pamahtaisi esille sosiaalisessa mediassa, sitä kauhisteltaisi, mutta mikä lopulta kuolisi pois, ja sitä ei enää kukaan vaivautuisi edes muistamaan. Kansalaisaloite, minkä mukaan ulkomaalaistaustaiset rikolliset pitäisi karkottaa kotimaahansa, tai alkuperämaansa, miten ikinä, on nyt saanut yli 50 000 allekirjoitusta, ja nyt se menee eduskunnan käsittelyyn. Ootteks te vittu tyhmiä? Ootteko te jumalauta idiootteja? Olette? Mä en mielelläni sano, että kenenkään pitäis ampua itsensä, mut teidän pitäis. Kaikki teidän 50 000, koska te ootte rasistisia idiootteja. Teillä ei oo mitään käyttöä tässä maassa. Rikos. Facebookissa ja muualla netissä semmosia kommentteja, että se, että mä käsken 50 000 suomalaista ampumaan itsensä, ei oikeesti edes tunnu hirveen yliampuvalta enää tässä vaiheessa.